Game over, man. Game over. Toi on ainoa asia, mitä mä Alien leffosta tiedän. Mä tätä ennen mistä leffasta toi on? Eikö toi ole Alienista? Ei se mun mielestä ole. Mistä vitusta josta sitten? En mä tiedä. Pakko sanon olla en Alienista. En mä tiedä. Ei, siis ihan, mä ajattelin, että sä repäsit toi ihan hatusta vaan jostain. Mä käsitin, että sä oot vanha Alien-leffoni. En mä oikein hirveästi Alien-leffoja muuta kuin sitä ihan ensimmäistä oikeastaan ole käynyt niin katsomassa. Mä tykkään kyllä siitä... hetkinen, onko se nyt kakkonen se, missä on ne Space Marinet? No kun sehän tässä on, mä en oo katsonut yhtään Alien-leffaa koskaan. Sä et oo yhtään kattonut Alien-leffaa koskaan? En never ever. Okei, sä oot menettänyt kyllä ehkä aika paljon, mutta no, ei se mitään, koska nyt on tullut tää Alien-peli, niin sä pääset katsoa Alien-pelaamaan. Joka on meillä ensivilkaisussa tänään. Täällä on Pasi ja muun TVn oma Clueless Gamer, eli Jaakkima. Mitä vittua? Et sä voi mua sanoa Clueless Gamer? Kyllä mä voin. Itse asiassa ihmiset on pysäyttänyt mulla kadulla monta kertaa, että Pasi hei, että niitä... Ainoa syy oikeastaan, minkä takia mä katson niitä teidän pelailuvideot, on, että on hauska katsoa, kun se toinen jätkä on täysin ulalla kaikesta. En mä ole kaikesta puhua niin täysin ulalla siinä mielessä. Sä oot ulalla ja sä oot se toinen jätkä. No, se on totta muuten, joo, se toinen jätkä, jota kukaan ei ikinä muista. Se johtuu siitä, että kaikki on nähnyt sun naamas. Jep, mutta sun naama on edelleen mysteeri. Se on ihan mysteeri. No siis jotkut kyllä tietää, kenestä on kyse, mutta... Ei se mitään. Se on väärin sua kohta, mutta täysin oikein meidän katsojien kohtaan. Tässä on head tracking olemassa. Jos me olis kinetikki, eli Kinect, niin kiinni, mä muistin, että se ei ole olla päätä samaan kuin me pelataan. Joo, siis me tosiaan nyt muuten pelataan Xbox Oneilla tätä. Joo. Eli niin kuin pelikuvassa olevat häiriöt johtuu siitä. Joo, meillä ei ole Kinectiäkään olemassa täällä. Herra Jumala, mua pelottaa jo nyt. Otetaan ihan mediumia, niin päästään. Mun mielestä oikeastaan melkein pitäisi tehdä sillä, että sä pelat tossa niin... Kaikki näkyviin, ihan sinne. Tai jumalauta, kuitenkin tossa niin pimeä peli kuin ollaan voi. Nyt aikaisemmin tänään mä ehdotin, että pelattaisiin Evil Within. Joo, ei pelata Evil Within. Niin, kuitenkin Jaakki, mä olin innoissaan tästä, niin kun kuulin, että tässä on ilmeisesti kauhuelementtejä. Jaakki, mä sä et dikkaile kauhupeleistä. Mä en tykkää kauhupeleistä. Mä oon miettinyt sitä pitkään, että mistä se johtuu. Mä pelasin Outlastia noin 2 minuuttia. Mitä siinä kerkäs tapahtuu? No se, että mä pääsin sinne kartanoon sisään ikkunasta ja sitten mä päätin, että okei, tämä ei nyt ihan niinku fiiliksiltä ole just se mun juttu. Mutta mä mietin tätä näin tänään, että minkä takia mä inhoan kauhupelejä. Mä luulen, että mulla on joku trauma jostain lapsuudesta, jostain kauhuleffoista. Mullakin on trauma lapsuudesta, kauhupeleistä ja elokuvista tai oikeastaan pelistä. Mä oon kertonut sen aikaisemmin meidän Doom-jaksossa, että Myst Jaguar CD:llä aiheutti mulle aivan jäätäviä kauhu- ja paniikkikohtauksia, mutta mä oon päässyt siitä yli. Okei. Oikeastaan mikä mulla niitä on. Mä en oo päässyt siitä selkeästikään yli. Mä pääsin yli vasta oikeastaan niin kuin Amnesian kanssa, joka on siis PC:llä on tämä varmaan niin kuin kuuluisin kauhupeli ja varmaan niin kuin YouTubessa eniten pelatuin kauhupeli. Jokainen siitä on Let's Play paskavideonsa tehnyt. Niin kuin mekin teemme täällä tänään, Alienista Let's Play paskavideon. Niin. Mutta niin, se oli vaan sellainen, että kun sen friendien kanssa pelasi läpi, niin se oli aivan huikeen pelottava ja jotenkin sen jälkeen vaan sitä kaipas lisää sitä adrenaliinirysäystä, kun sitä vaan uskas pelata, niin se oli aika siistiä. En mä sitä sano, mä en vaan kaipaa sitä. Mulla ei ole sitä niinku alkupaukkua tavallaan näihin juttuihin. Sitten mä inhoan tiedäkseni semmoista niinku säikyttelyä. Mä en inhoa sitä pelkästään peleissä, mä inhoan sitä myös elokuvissa ja mä inhoan sitä ihan livenä. Sä et siis usko tähän, että kun toisella on hikka, että hänet pitää säikyttää? No en vittu varmasti, ja sit mulla ei ole ikinä hikkaa, siitä se johtuu. Mut se, että niinku... Ei mulla ole mitään näitä vastaan. Mä ymmärrän, mikä takia nämä on olemassa, mutta se, että niinku mulle tuli kyllä itse asiassa ihan yllätyksenä se, että tämä on niinku kauhupeli. No sittenhän me tehdään mä ajattelin, että tämä on samanlainen kuin se aiempi, se Alien. Tästä tulee niinku miljoonia Alieneitä ryysiä päälle ja sä ammut ne kaikki jollain minikanilla. No sittenhän tässä tapauksessa, jos sä... Sun suhde kauhupeleihin on noin rakastuvainen, niin mä annetaan ohjaan sulle. Voi kiitos, sä saatit sit mediumin. Joo. Okei, no katsotaan mitä tässä tapahtuu. Oliko medium liian vaikea sulle? Voi olla, siis mä yleensä pelaan tämän ihan tarinoiden takia ja niinku välianimaatioiden takia periaatteessa tämän tyyppiset pelit läpi. Eli sä katsot ne YouTubesta sitten? Että... Ei, mä katson niitä edes YouTubesta, mutta kyllä mä tykkään sen, että mä niinku tavallaan sillä lailla pelaan. Kyllä mä tiedän, että kuinka raukkamaista on pelata tämän tyyppisiä pelejä easillä, mutta koska mä uskon myös siihen, että tämän tyyppisissä peleissä ei hirveästi muuta ole kuin se varsinainen tarina. No nyt on kyllä paksua puhetta, ei ole mitään muuta kuin tarina, hei come on! No siis siinä mielessä, että ei siinä ole niinku, sen jälkeen kun sä oot lahdannut sen kolmannen tiedäkseen Alienin jossain tämän tyyppisissä peleissä, niin sen jälkeen se on niinku ihan sama kuin ampuisit niitä
sen 200 000. Ei se on vaan se vaan, sulla on se rush siinä, sulla on se adrenalin rysäys ja sen tilanteet, kun sä pakennet niitä vihollisia, se ei kyllästytä koskaan. Okei, no mutta mennään nyt kuitenkin tähän itse peliin. Mitä vittua tässä tapahtuu? En mä oo seurannut. En mäkään, se näistä tarinoista. Mutta siis niinku, kuka tää on? Tämä näyttää ihan cyborgilta, kaikki näyttää cyborgilta. No siis hiki on ainakin, kuuma on. Sulla? Ei vaan tällä kaverilla. Eikö sä näe kuinka niitä Xbox Onein huippu olohuoneen ultimaattinen totta. Videopeli kotiteatteri viihdesysteemi tekee tässä meille nyt tätä mahtavuutta. Upeata grafiikkaa. Enpäs melkein huomannutkaan siis. Ai niin, kun mä en kiinnittänyt siihen huomiota, koska sille paskankaan merkitystä, että siellä sattuu jengillä olemaan hiki. No mut no joka tapauksessa. Kyllähän tää niinku sillä lailla siistiä. No eihän siis tää ruma peli on oikein hyvän näköistä nyt. Niin ainakin tähän mennessä tää näin. Että, nythän se on sama kuin katsottais vaan leffaa tästä, mutta voitan aina ottaa sen pausen siitä ja tai starttia painaa ja mikä vittu se nyt onkaan Xbox Oneilla tänä päivänä. En mä tiedä näitä ohjaimia. Tää on eka kerta oikeastaan, kun mä pidän melkein tätä käsissä, niin tätä One-ohjainta. Taas okay. Vankka nyt, kokemus. Ammattitaito puhuu nyt, täällä. Joo, nimenomaan siis. Me ollaan hyvin äärimmäisen perehdytetty tähän hommaan, että mitä me tehdään täällä ja mitä tällä on tänään vuorossa tässä. Mä en edes tiedä, onko tämä first person. Ei. Mun mielestä on, koska niitä, tästä on puhuttu helvetin paljon netissä siitä, kun tässä on ilmeisesti Oculus Rift-tuki. PC:llä on ollut ainakin jonkinlainen, että tätä on päässyt sen. Herra jumalan, 5x5 pelillä se oli siinä. Game goty. Oculus Riftille varmaan tiedät kuitenkin, mikä on Oculus Rift. Joo, se on se. Se on ne rillit. Joo, rillit, mitkä heitetään päähän. Joo, ja tämä on sillä niin kuin lamaannuttavan pelottava peli. Voi herra jumala, tää on muuten tätä. Mihin vittu mun pitää mennä tässä? Varmaan kun tuolla on toi yksi reikä, mihin mennä, niin. Okei. Okay. Sun tehtävässä on pukeutua. Ja tää on näissä peleissä. Joo, tässä on varmaan joku niinku suurempi syy, minkä takia mun pitää justiinsa. No sehän rakentaa tarinaa. Niin. Ja sun on hyvä tallentaa tässä vaiheessa, kun peli on pelattu puoli minuuttia. Okei. Okay. No en mä katsonut mun voi no, herran jumala. No, anna olla, voi vittua. Okei, okay, joo, välillä muakin vähän rasittaa aina tälleen, kun mä istahan silleen, että mulla ei hirveästi illalla aina ole aikaa, mä haluaisin niin päästä pelaamaan, niin mulla menee se helvetti 3 tuntia. No niin. Half-Lifein ajoista ollaan tultu siis selkeästi pitkälle. No, se kyllä kieltämättä niin kuin ei heti tule muuten. Ei suihku, kato nyt. No, en näe. Uuden sukupolven peliteknologia on vihdoinkin. Nyt mä oon ihan märkänä. No, nyt oli halpa. Tuot löytyy. Onks mun paljat reidet näkyvillä nyt tän jälkeen? Ei. Tennarit ja. Ai vitsi, kuinka niinku epäseksisestä. Objective completed. Mutta se kun niin nykyään, kun ei ole illalla hirveästi aikaa pelata ja haluaisi vaan niinku uppoutua johonkin, niin on kyllä vittumaista tämmöinen hidas hei, alku. Sä muuten niinku ihan näin niinku, tilaan, niinku, tämän pelin ulkopuolelta niinku, ajateltuna, sä löysit niinku, päivätöitä. Tarkoittaako se sitä, että sä tuet tästä lähtien peliteollisuutta muillakin kuin osamaksuilla? Ja pommittamalla julkaisijoita sähköpostilla joka toinen päivä. Joo, itse asiassa mulla on maksusuunnitelma jo, että miten on ajatellut maksaa mun osamaksut pois. Siinä menee hetki, nimittäin niitä on aika paljon. Joudun itse asiassa ottaa vuokraankin velkaa tuossa kuukausi takaperin, joten mulla on muutama tonni vielä tuossa päällä. Mutta okay. Joo, oon päivätöissä. Esimerkiksi vietin viikonlopun niin, että perjantaina tulin myöhään 8 aikaa kotiin, otin yhden oluen, katsoin vain elämää, menin nukkumaan, heräsin aamulla taas töihin ja illalla kotiin katsomaan putousta ja ottamaan oluen. Mitä mä teen mun elämälläni? Mä veikkaan, että tämän pöydän ääressä joku kuolee. Tää näyttää vähän tutulta. Onko tämä muuten se Nostromo, tämä pelin? Niin mä en yhtään seurannut tätä varsinaista. Anteeksi, mikä on Nostromo? Nostromohan on se alus, mihin Alien 1 tai niinku, niin, siis Alien-leffan toi tapahtuma sijoittuu. Aha. Muistaakseni. No, tai sitten mä sekoitan sen ihan johonkin muuhun leffaan ja mua hävettää ihan saatana. Eikö se ollut sitten niin, että Alien 2 olikin nimeltään Aliens ja sitten 3 oli Alien 3? Ykkönen oli Alien. Jatkoisin nelokasti niin, nimetty Aliens. Niin, Alien 8. matkustaja. Oliko se näin? Oli suomeksi. Oho! Rita Hayworth avain pakoon. Joo. Mun mielestä se oli hieno. Mä tässä vähän lisää voloa, koska nyt me ei kuulla, että mitä noit tuolta puhuu. Katsotaan. Ja tekstitykset olisi kiva, että olisi pitänyt laittaa. Minestrama. Yes.
Nostrama. Se hienoa kyllä, me aloitettiin tämä peli taas niin kuin täysin tutustumatta. Niin kuin, joo, tota, mietin ihan täsmälleen samaa. Millään tavalla tutustumatta tähän varsinaiseen tarinaan. Oltaisiin niin pikkasen niin kuin taas tutustuttu tähän, että me oltaisiin voitu johonkin kivaan kohtaan. Tai valitaan vaikka se Evil Within, joka ottaa kyllä luulot pois ihan mukavasti alussa. Niin. Kuka on Samuels? Jaa. Niin, siis toi, mutta siis tässä on hyvä puoli se, että niin kun nyt te hyvät katsojat, te näette tämmöisen niin kun ensivilkaisun tähän näin, että miten tämä peli alkaa ylipäätään. Mm. Se, että pystytäänkö me viemään tätä yhtään pidemmälle tässä näin, niin kun tämän rajallisen ajan puitteissa, niin onkin toinen juttu. Mutta se, että niin kun mikä on tässä niin kun ratkaisevaa, on se, että ensi tiistaina tulee gamer-jakso tästä aiheesta. Helvetti, mun piti pistää tuo buffi, mutta sä kerkisit ensin, on se kova. Joo, tiistaina gamerissa siis gamer, Alien Isolution. Muuten Aliens tuli mieleen, että peleinähän on ihan siis ollut aika ristiriitaisia tapauksia. Oikeastaan viime vuodet ei ole ollut Alien-peleille kovinkaan suotuisia, niin mieleen tulee ainakin peli, joka on myös gamerissa käsitelty, eli Alien Colonial Marines, onko tuttu? Oh, mä pelasin sitä itse asiassa silloin, kun se tuli tosiaan, ja onhan se siis... Mä yleensä tykkään noista niinku FPS:istä, myös niinku tämmöisestä arcade-henkisestä, niinku pelkästään ammutaan kaikki. Joo, mä yritin, missä nyt tämän piti jutella jollekin toiselle jävälle, että mä yritän etsiä sitä toista jävää. Mutta siis mä yleensä tykkään FPS-peleistä niinku myös tämmöisestä hyvin arcadeita, tämmöistä vanhanaikaisista, missä loppumattomat vihollislaulat vyöryy päälle, jos mä vaan hyvin toteutettu. Josta myös löytyy pelailujakso meidän kanavaltamme. Siirryssä on hyvä esimerkki. Nyt ne kaikki jätkät katsovat. Hei, sopiks, että mä pelaan tämän alun siihen asti, kun se alkaa tapahtua jotain, jos okay. Päästään tässä eteenpäin. Jos päässään sellaiseen asti. Katsotaan, että missä... Voi vittu, sä löysit kartan. Joo, se on yleensä kyllä toi selekti aina. Että katsotaan, missä, okay, no, missä täällä voisi olla joku. Onks nuo vihreät kohdat tuolla ovia, että mistä pääsit eteenpäin? Mä käyn nopeampaan juoksemaan tuolta. Eikö tämä ei osaa ilmeisesti juosta? No mut nyt ollaan vielä alussa, että jossa periytetään kontrolleihin ja sitten jossain vaiheessa kerrotaan joku syy, minkä takia sä löydät juoksunappulan. Että niinku tämähän on niinku näitten, niinku tämän tyyppisen, se on varmaan toi vihreä tuolla toisessa päässä. Täällä on useampiakin vihreitä. Tuolla tallennossa tossakin on tommonen vihreä, se on tommonen ihme terminaali tossa. Pitäis kirjautua sisään. Mä kirjaudun sisään. Mut niin, Alien Colonial Marinesista oli jotain. Niin, että siis mä tavallaan tykkäsin siitä. Siis olihan se hirvittävän puuduttava, niinku se... Toi keinoäly oli ihan suoraan 80-luvulta. Se oli siis hirvittävän... Oho, se löysit komentosivalla. Hienosti blokattu ihmiset, et sä et pääse missään tapauksessa ohi tosta kummastakaan suunnasta. Oletko sinä Samuel? Ei, se on... No ehkä Samuel onkin tässä tapauksessa nainen. Olen tässä. Ai joo, okei. Sä nyt lähdet menemään tohon suuntaan sit heti. Työnnä sä pöydälle! Mut niin, Alien Colonial Marines. Niin puuduttava. No siis, puuduttava peli, mut siis... Sanotaan näin, että se oli ihan niin kun, lähestulkoon ok peli, mutta mä en enää sen jälkeen, kun mä olin sitä pelannut, niin mä en halunnut nähdä enää sen puolesta vaivaa etsiäkseni sen levyn. Jotta mä olisin jaksanut pelata sitä uudelleen. Mun mielestä Alien Colonial Marines oli yksi viime aikojen parhaimmista co-op-peleistä, mitä mä oon koskaan pelannut. Mä pelasin sen pelin alusta loppuun läpi asti. Co-opina? Joo, co-opina kahden friendin kanssa. Siis mennään siihen justiinsa, että co-opina mikä tahansa joo, peli voi siis olla maailman ihan kiva. Maailman hauskinta vittu ikinä, koska niin. Se oli niin helvetin huono peli. Niin. Ne animaatiot on parhaita, kun niitä alieni hyökkää sun kimppuun ja se jää sinne ilmaan paikoilleen leijumaan, koska se animaatio on jo animoitu loppuun asti. Ja... Siis se on aivan järjetöntä skeidaa se peli ja sen takia se on aivan uskomattoman hauska friendipolkassa. Tuossa on se sama elementti, että mikä niinku noissa on, että noissa kalkkunaleffailloissa. Ehkä katsotaan niinku yhdessä kärsimystä. Onko mä menettänyt jotain, kun mä en ole kuullut termiä kalkkunaleffailta? Ilmeisesti. Kalkkunat. Mutta sä sitä tiedä, mitä on leffakalkkunat. No en itse asiassa. Kalkkunaleffa. Siis kalkkunaleffa on niin paska elokuva, että se on jopa hyvä elokuva. Mä vähän päättelin, mutta en ole kuullut tuota termiä aikaisemmin. Okei, okay. No mutta siis mulla kavereiden kanssa niin kun on kyllä niin kun ihan erillisiä kalkkunaleffa-iltoja. Joo, ollaan mekin tämmöisiä kyllä järjestetty. Jokainen tuo paskan leffa ja tätä sitten siitä eteenpäin. Mutta joo, siis tämä ei kyllä niin kun ihan niin kun toiminnallaan vielä tässä vaiheessa. Niin kuin säväytä. Ei, kato, hidas alku tuo, luo jännitystä lisää. Ja...
No, tässä mennään just siihen, että mä en niin kuin jaksa tietyllä tavalla niin kuin tarinapelejä. Mikä vitun terminaali? Tai tällaisia niin kuin hirveän hidastempoisia pelejä ylipäätään. Ne kääntää tästä tempun nousemaan, mutta missä vitussa nyt on se saatanan terminaali, mihin mun... Collect your... Mitä sä... Collect your briefing document... Sun piti hakea tuo paperi joku. No niin, kiitos. Missä ne on ne, tiedäksä, ikkunoissa? Voi nyt mennä, että on se hienoa. Missä ne on ne, tiedäksä, niinku ilmassa leijuvat, tiedäksä, ohjaus? Niin kuin, mene tonne suuntaan, mene tänne suuntaan. Missä on se nuoli, joka osoittaa sinne, missä, minne pitää mennä? Missä on se pikku mappi tai reidari tuo nurkassa? Missä on tekstinä nurkassa se, että mitä pitää tehdä? Miksi mua ei ohjasteta, mitä mun pitää tehdä? Niin, miksei koko ajan ruudulla vilku, että mene tuonne, mene tuonne, mene tuonne. Video kohdettu menossa vaan huonompaa suuntaan. Se on totta, ihan täysin paskaa. Pieni kyynisyys. Mikäs tää on? You're holding the Nostromo flight recorder unit. We request immediate permission to transfer the passengers port side over. Ripley. Hello, Marshall? Marshall, this is the turret. Say again. Tästä pyörii nyt niinku toi peli ääni. Joo. Yeah. The station's comms seem pretty screwed up, so I fitted Samuel's suit with a radio booster. I can only keep the Torrens in transit for 24 hours. You'll have heard from us by then. Safe trip. Stand by. My contract doesn't cover bloody spacewalks. It's the only option, and it's perfectly safe if you do what I tell you. Kohta pitäisi alkaa tapahtua. Joo, kyllä. Mä pääsen ulos. Okei, no mut se selkeästi nyt kertoo kaiken tarinansa, mikä tässä liittyy ja mikä on olennaista. Mitä mieltä sä oot siitä tästä tarinasta? Mä keskityin taas johonkin, mulla oli joku tissit mielestä tai jotain. Mä en niinku tajun, mitä tässä tapahtuu. Herra Jumala! Oi vitsi, kun sä käytti. Ei. Elikkä nyt alkaa vihdoinkin tapahtumaan. Mä edelleen ootan kyllä sitä kauhuelementtiä todella paljon. Mä olen itse asiassa jopa kiinnostunut tästä pelistä omalla tavallaan hyvin paljon. Mä en Alien-fani oikeastaan oo yhtään. Niin. Jostain vaan se kauhuelementti. Siis kyllä tässä niinku ylipäätään niinku näkee tässä näin semmoista tietyllä tavalla muotokieltä ja niinku toi niinku suunnittelu ja toi niinku grafiikkoiden puitteissa. On tämä kyllä viimeistelty ihan siis kyllä. Tämä on hyvin, hyvin niinku ottaa siitä alkuperäisestä Alien-maailmasta tavallaan niinku, no, tyylejä. Et siis niinku, tässä on kyllä selkeästi, niinku, kuka tämä grafiikat on suunnitellut tänne, niin se on kyllä selkeästi niinku panostanut siihen, että lähdetään tavallaan samasta maailmankuvasta liikenteeseen. Mutta onko tämä nyt sillä, että toi Ripley, joka tässä näkyy tässä kuvissa, niin on kenties sen alkuperäisen Ripleyn tytär tai jotain muuta vastaavaa? Koska tässä ilmeisesti tästä avaruusasemalta tai muuta vastaavasta on haettavissa joku Nostromo-aluksen, eli sen alkuperäisen Alien-leffan aluksen niin kuin joku flight recorder, vai mitä ne sanoo tässä? Tää? Ei se mitään. Sä oot yhtä lailla pihalla kuin minäkin. Pääasia on se, että tästä voi löytyä jotain tosi mukavaa tästä siis pelistä. Ripley, Ripley Scott tulee mieleen, kuka se oli? Ripley on se, se naisesittäjän siinä ensimmäisessä ja toisessa Alienissa. Onko se sama Ripley, mikä pitää sitä Believe or Not showta? Ripley's Believe or Not. Ei. Kun se on se roolihahmon nimi. Mitä esitti se nainen, joka on näistä kuuluisa, mitä mä en muista. Onko se Ridley Scott? Kuka on Ridley Scott? Se on Ridley Scott. Ridley. Kuka on Ridley Scott? Se on sen ohjaaja. Ai. No, se on ihan eri tyyppi. Sitten se meni ihan oikein. Aha, nyt heräillään ilmeisesti. No niin, nyt se voi ottaa ohjaimen haltuun. Tämä on nyt sitten se niin varsinainen juttu, että missä lähdetään. Kohta näytetään sitten se, että mitä me juostaan ja niin edelleen, niin edelleen, niin edelleen. Ja kontrollit on tässä vaiheessa vähän heikot. No vasen tikku liikuttaa ukkoa oikein tikkuun päätä. Mun piti sanoa jotain hauskaa tosta ihan kun se katsoi, kun se vasta nousi ylös tosta. Niin sen takia mä sanoin noin. Ai, he. Ei ollut hauskaa.
Find help. Joo. Se oli ihan tyhjentävästi. Tyhjentävä neuvo. Find help. No niin, puku on pois. Kato, onko sulla vielä kengät jalassa? Vastaan. Noin, mitkä kato. Konverset. Hiukan liukuu. On, on siinä kyllä semmoista Michael Jackson-maista vibaa kyllä. Mennään takaperin. Moonwalk. Sä osaat tämän vittun hyvin. Joo, kiitos. Hei, täällä on pimeätä. Valot. Ne yleensä löytyy tuosta oviaukuvaa samat puolet. Mutta ei löydy täältä. Ei. Nyt näyttää ei. Aika hyvältä. Mä niin vihaan tällaisia. Se on mahtavaa, koska siis mitäänhän tässä ei tapahdu. Mitä tässä löytyy? Kartta! Se on se selekti, eli mikä vittu se tässä Xbox Onein ultimaattisessa kotiviidekeskuksessa on kanssa. Sieltä. Okei. Okay. Tässä on zoomit kanssa. Mun tekis mieli, mä oon mennä tuolla airlockista ulos takaisin avaruuteen. Selvä. Onneksi mä en oo yksin kotona pimeessä pelaamassa tätä, koska oikeesti, oi vittu, mistä se tuli. Hei, kiva, kiitti, joo. No ei täällä vielä mitään alieneet tossa. Mielenkiintoista on tässä olisi se, että jos niin kuin, mä en olisi kertonut ennen sulle tätä nauhoituksia, että tässä on kauhuelementtejä tässä pelissä, niin sä vetäisit tätä ihan normaalisti suoraan täysillä. Ja... On muuten aika makea. On kyllä. Tuo valostuneefekti kyllä on kieltämättä aika jäässä. Mutta siis sä et niin kuin välittäisi noista valojen syttymisestä ja sammumista yhtään mitään. Ei, kyllä ja... mä jossain vaiheessa tajuaisin, että tässä on joku koira haudattunut tässä hommassa. Mä epäilen. No, yritän vaan saada mut pelaamaan jotain kivoja lasten pelejä sun mielestä. Mihinkään selvettiin, mun pitää nyt taas mennä tässä. Ei taas, väärä nappi. Ei kun. Vitu ohjaamit, tossa. Sevastopol. Tää on vähän sellainen niin kuin ajankohtainenkin noin niin kuin Ukraina ja Krimin tilanteen kannalta. Katohan, siis ottaako tää poliittista kantaa? Tää ottaa poliittista kantaa. Aha, mä menin vähän väärään suuntaan tuolta siis toisaalta. Tuollahan se on. Sevastopolhan on siis tää Krimillä oleva tavallaan, taitaa olla jopa Krimin pääkaupunki tavallaan. Alueellinen pääkaupunki siis. Eikä muun teemän poliittinen opettavaisuusnurkkauskin on olemassa. Mun on pakko miettiä, että en tiennyt. On taas toimistokäynnillä yhden asian viisaampi. Missä helvetistä mun pitäisi nyt niinku mennä mukaan? Kato nyt. No meet vaikka nyt sinne taaksepäin ja sitten siitä, niin mitä sun pitäisi tehdä? Find help. No pyörit vaan jossain, niin löydät sitten sitä helppiä. Mistä löytää varmasti jostain seinästä. Helppiä seinästä. Tossa. Siinä on, kato, help. Ei, no tallennetaan nyt kuitenkin. Huvittava kyllä, että näin niin kuin huippumoderni avaruusalus, se on tämmöinen suoraan niin kuin jostain kylmän sodan aikainen kuuma puhelin. Eikö se ollutkaan sitten se helppi, aina kun se oli perkele se tallennuspiste. Eikö tuli aivan tallennus. Kyllä mä luulen, että täältä jostain jotain vielä löytyy. Mutta tämä ei ole kyllä kieltämättä niin kuin mitenkään niin kuin ruman peli. Ei lainkaan. Siis kyllä, mä oon kyllä ihan FPS on sulava. Ilmeisesti sun pitää mennä vaan tonne. Tosta yli. Joo. Onko se nyt ihan varma? On ihan sata varma. Ei tää mene tonne. Muuten kyllä. Hyvä. En siitä. Okay. Kykky. Aha, no niin, nythän täältä löytyy. Kyllä se. Luulee, että tämmöisessä putkistoissa tullaan olemaan enemmänkin tässä peliaikana. Josta... No niin. Mä jo ootin, että tosta olisi vilahtanut joku. Ei vielä. Tää vasta rakentaa sitä jännitystä tässä pelissä. Alkuperäisissäkin leffoissa nämä varsinaiset alienit hän vasta tuli vasta aika loppuvaiheessa. Tässä elokuvien kerronnossahan oli aika niin kuin, tyypillistä se että niin kuin varsinainen action alkoi vasta. Joo, mutta mä en tiedä miten. Ihan oikeasti. Tää ei nouse aasta. Painatte mua hämmästyttää se, että kuinka kujalla sä oot FPS-kontrollit siihen näin, kuinka paljon sä pelaat FPS-pelejä konsolilla, koska sä et oikeastaan mun mielestä muuta paljon pelaakaan. Okei, tuossa on Compound P. Joo, se on ihan ehkä mielenkiintoista sekin. Oi jumalauta! Älä nyt viitti. Tää jännitysefektit niinku, tai nämä elementit kyllä puuttuu tästä näin, kun pelaa sun kanssa tätä näin. Sä tuot mulle niin turvallisen oloon sillä. Mä toivoisin, että sä laittaisit kuitenkin housut jalkaan, kun me ollaan kahdestaan. Se ei vaan onnistu, sä tiedät. Sulla on liikaa muistoja. Mä oon kyllä nyt toisaalta, niin kun, tää rakentaa tätä ihan hyvin, mutta niin ei mulla semmoista todellista kauhun efektiä ole vielä niin kuin missään vaiheessa tullut. Mulla on kyllä vähän sama Evil Withinissa. Evil Withinissa se
sanotaan että varmaan että mennä tosta noin. Joo, crouchia niin kuin aikaisemminkin niin. Okei, se oli se silloin jännityksen rakentaminen siinä oli sillä että siinä suoraan alussa vaan törmättiin niin oikeastaan isompaan viholliseen mitä vaan mahdollista ja siinä ei semmoista rakentamista ollut ja siinäkään mulla ei enää ole niitä kauhuelementtejä liikaa ollut, mutta tässäkin nyt vähän sentään yritetään rakentaa sitä, joka on mun mielestä ihan hauskaa. Niin, tässä nyt ilmeisesti kuitenkin tämmöinen niin kuin lähtökohtainen juttu on se, että tutustutaan vähän ensin ympäristöön. Ettei ihan heti laiva mennä tutuksi. Niin, ettei ihan heti lähdetä ollut siihen. Varmaan niin, olisi parempi termi. Actioni. Kyllähän toi on komea. Katso, että miten tota etanoli. No niin, kääntäis päälle. Ja ykkösellä. Okei, ja sitten tätä. Mihinkä tästä pitäisi mennä? Tätä pitää pelata nyt siihen asti, kun ensimmäinen Alien ilmestyy tai jotain muuta actionia tulee vähintään, ettei tämä mene ihan pelkästään tämmöiseksi tota, turistimeiningiksi. Joo, kyllä suoraan sanottu niin kuin hävettäisi laittaa pätkänä ulos, jos tässä niin siis, me nyt katteltiin vähän ympärille tässä pelissä, että katsotaan mitä täältä löytyy. Katso se karttaa vielä nopeasti, koska se on kuitenkin niin pikaisesti käynyt tuossa, että onko siellä mitään. Tuossa on kato huutomerkki. Voisiko se niin kuin tarkoittaa jotain? Joo. Mulla on semmoinen kutina, että se voisi meinaa jotain. Olisiko se toi? No mä en usko, että se sieltä matkatavaroista löytyy nyt kuitenkaan, että se on ihan tässä nurkissa. Nyt voit katsoa taas karttaa tuolla niin kuin sen päällä, ei me mentiin jo ohi. Mitäs vittua? Joka oli se vaan siellä, katso no siinä. No se meneppäs takaisin ja katsotaan taas matkatavaroissa. Vielä. Anteeksi. Hyi! Tota toi oluen juominen töissä tarkoittaa. Mikä olut ja mitkä työt? Niin joo, aina joo. Sulla on päiväduunit. Ei tässä ole kyllä kato mitään. Nyt me ollaan tota about kohdalla. Kyllä se on sitten siinä taaempana. Me käyn ympäri. Ja tosta. Ah, so. Luhkakerampi. Siitä. Mikä takia tällaisessa kohdassa aina ajattelee, että heti kun kuuluu jotain omituista ääntä, niin heti hyökkää jostain, tiedäksä? Se on kaikki all in your mind. Sähän pelkäät sitä mitä eniten, mitä sä et näe. Se voi olla kyllä ihan totta. Kyllä se on totta ja siihen esimerkiksi just amneesia perustuu ja se on juuri se, että se oikeastaan mitään ei tapahdu, mutta sulla on helvetinmoinen paskat housut koko ajan ja se on hauska. Radio pois päältä, koska se sieltä tulee vaan paskaa musiikkia ja sitten jatketaan. Nyt näyttää hyvältä. Mä luulen, että tämä peli ei kuitenkaan rakennu sellaiselle, että ensimmäisenä tää löytää minigun ja sitten tulee yhtäkkiä 200 alienia. Mä kuulin jotain tommoista kakomista. Siis kuulitko sä sen, kun olisi joku kakonut? Jotain semmoista todella vahvaa hengittää. Mä en ole varma, oliko se Minttu vai oliko se tää peli. Joo, Minttu on tuolla töissä, mutta tää laitetaan vähän lisää volaa. Katsotaan, mitä täältä tulee. Mistä mitä löytyy? Ai niin, täällä on meitä karttakin. Katsotaan se karttaa taas. Sä voit kyllä mennä aika varmasti rauhassa eteenpäin sinne. Departures. Joku on sitten anarkisti on senkin tägännyt jo. Voi vittu. Ei jumala, siis, tuo avaruusaluksetkaan. Ei niin edes voinut niinku kirjoittaa kokonaan, vaan piti tuolla lyhennys. F.U. Mitä? Ei, nää on ihan hirveet skeidaa tällaista. Pitäis löytää jotain. Paina siitä. Hätägeneraattori. Ja panna pohjassa, vai sun pitääks sun rämpyttää, joo. Ja uudestaan. Aina yhtä kivaa. Oh. Ihan äärimmä. Toi oli varmasti tähän pelille tärkeimmät naputukset. Ja jos et tallentais. En mä varmaan tallenne. Nyt pitäis, onko siellä nytten voimaa? Vai mitä tosta nyt tapahtuu, niin mitä edelleen punaisella välkkyy? Ei. Sun pitää nyt, jotain se teki. Se on siellä takana jossain nyt. Joo, find a way to restore power to the switcher. Eli se on jotkut johdot paskana, käy yhdistää paljain käsin pari, niin tää voi, tuota käyt noin hoitaa kiinni. Semmosen umpparin vedät siitä, niin se yhdistyy sitten. Umppari siihen, tästä. Joo. Näyttääkö siltä, että tämä on niinku se muu juttu? No näin mä ootin, että tässähän se on. Ei se kyllä nyt taida olla kuitenkaan. No missä täällä välkkyy valot?
siellä. Siellä, koska kaikissa peleissä välkkyy aina valot siellä aina kohtaa. Se on jotenkin niin kuin informoitu se, että miten niin, se homma menee. Onko tuolla aseita? Ei siellä mitään ole. Mutta siis tossakin toi voisi olla ihan hyvin, toikin niin ikkuna voisi olla niin semmoinen pimennetty, tiedäksä, että tämän suljettu oven takana, että tästä ikkunasta ei edes näkisi mitään. Että, kun tässä on vähän käytetty tätä niin tehoja johonkin muuhunkin. Mm. Ajattele, läpinäkyvä ikkuna tehty peliin. Sä oot selkeästi niin skipannut viimeiset 3 konsolisukupolvea, koska toi on sulle niin uusi juttu. Mä yritän keskittyä. Update map, no, herra jumala. No niin, hei, katsotaan nyt, mitä tää löytää. Mutta ei se kyllä paljon kerro. No kyllähän se kertoo, että tossa on ainakin tollanen vilkkuva juttu. Niin, se on se, mistä sun pitäis mennä, tommoinen. Mutta sinne pitäis nyt toi... Sanoin sähkö, että saanko mä hetken kokeilla taas? Totta kai mä haluan pelata hetken tätä kokeilla. Hetken, niin katsotaan, juokseeko tätä jo jostain. No niin, kyllä se juoksee jo. No niin. Mitä tota... Tää oli se, että se ei jostain syystä toiminut, joten tosta pystyy access terminaali, mutta siellä ei ollut yhtään mitään järkevää, joten voitaisiin paljon helvettiä. Se vasta link. Hyvin kasarimainen. On tämmönen vihreä musta näyttö. Joo, kasarimainen kyllä niin tulee joku Blade Runner mieleen sillä, että... Tai vaikka niin Alien. No mä en ole nähnyt sitä, niin, niin se, mä en voi verrata siihen millään tasolla tätä peliä. Joten mä vertaan tätä Blade Runneria. Selkeästi. Hei, siinä, johtaja. Ei mitään. Pakkohan se olla tää tossa jotenkin. Paneeli. Helvetti. Missä vitus on nyt se nappi, mitä mä painan, että tää kaikki taas lähtee toimimaan? Jumalauta, mistä me tultiin? Se on salesit tuolla, eihän täällä ole mitään. Mä haluaisin muistuttaa teitä rakkaat katsojat, kun te kattelette sieltä YouTubesta tai jostain muusta vastaavasta paikasta niin kuin tämmöisiä, niin kuin, tämmöisiä ensimmäiset 20 minuuttia pelejä. Joo, se oli. Tuo radio pitää olla päällä, jotta niin kuin koko avaruusaluksessa ovet aukeaa. Niin kun te kattelette siellä YouTubessa näitä tämmösiä pelataasijaksoja, niin uskokaa tai älkää, mutta ne jätkät on oikeasti pelannut sen peliä sitä ennen jo valmiiksi, ennen kuin ne tallentaa niitä pelejä. Me ei olla pelattu. Et ne tietää etukäteen, että missä niinku mikäkin nappi on, mistä joku asia avautuu. Me ei tiedetä sitä, jos ei tähän mennessä vielä ole niinku ilmentynyt tai tullut selväksi. Et me ei oikeasti tiedetä vittujakaan näistä peleistä, kun me ruvetaan pelaamaan tätä, vai mitäpäs. Se on valitettavasti näin, ja siis meillä on myös toinen niitä tästä porukasta, joka ei tiedä peleistäkään ylipäätänsä yhtään vittuukaan, niin että se on vaikea tätä asiaa. Kyllä mun mielestä tiedät aika paljon, ja täällä nyt vähättelee itseäsi. Mikä takia sä haluat mennä tuonne alas uudelleen? En mä vittu tiedä, kun se ei ollut siellä. Mä kävin kattoo nyt, kun en mä muistanut, että me tultiin tuolla. Siis, tätä se alkoholi teettää. Pyöri ympyrää tai jotain muuta. Sitä mä teen. Voi vittu, tää on kyllä maailman säälittävintä. Joka kerta tää sama juttu. Antakaa meille Pac-Man tai joku semmonen jalkapallopeli, missä on joku... International Superstar Soccer. International Superstar Soccer. Josta löytyy kanssapelailijaksi meidän kanavalta. Mielestäni on oikein hyvä sellainen. Yksi juoksee niinku ympyrää tässä pelissä ja niinku toinen aina niinku spämmää meidän kuuntelijoita kautta katsojoita sillä, että mitä me ollaan joskus tehty. Mitä vittua okay. Tää nyt on? Ei ole ihan niinku maailman tota... Find a way to restore power to the shutter. On se nyt, pitäisikö me joku YouTube-pätkä avata tästä, että me selvitään tästä eteenpäin. Tähän nyt voi jumalauta taas jäädä tämmöiseen, että me pyöritään ympärillä. Että joo, että tämmöinen on Alien iso gamerissa sitten ollaan ehkä päästy pidemmälle. Ensi tiistaina pystyy katsoa sieltä, että mikä on meininki. Että, ei siis vittu, mua hävettää, saatana. Entä pääskoon? No niin, se jostain löysit sä. Paitsi et sä et löytä. Ei ollut. Ehkä se on siellä terminaalissa. Niin, totta kai sieltä. Tai sitten se on jossain näissä seinillä. F.U. trust no one. Ei. Tosi yllättävä. En mä saa selvää. Mihin ne numero? Täällä oli äsken valosaa vielä. Se on muuten totta. Äsken oli valosaa. Niin oli. Mitä selvettiä valoille tapahtui? Niin mun piti mennä sinne terminaaliin. Hermostuttaa, pelottaa nyt, sille, kamala, sille. Ei jumala, otettu vaan vettä. Nyt terminaali kertoo, että sun osarit on myöhässä. Okei, okay, no niin. Personal, ei, 0340. 0340, siellä se oli. 0454. 0372. 6611. 14. Siis. Älä oikeesti nyt, mä en kehtoa lähteä. Mitä muist, mikä se oli? 236417. 0 4 1 7 2.
nolla, noin. Okei. Okay. Mulla on oikeesti hyvä numero muista, mä saan pien desimaalinkin ainakin yhden numeron tarkkuudella, mutta siis... Mistä täältä sen saa? Medkitti, loistavaa. Ja sensori, loistavaa. Noin, noin sakset. Älä vittu sano, ettei tää pysty edes tehdä tolle asialle mitään. Tää oli vaan tämmönen tavarahuone. Tää oli vaan tavarahuone, kuule. Open tätä radial saa... menu. Ah, onks meillä flashlight? Eikö tuonkin medkitti? On vähän kuule, tota, näyttää siltä, että tässä ei kyllä ole mitään vilkkuvia valoja, mitä pitäisi käydä painamassa. No mutta hei! Hei, siis no, voitaisiko ihan niin, tämä yksi juttu niin tällä, että mä tiedän, että sulla on editissä kiirettä ja varmasti meidän editoillekin on kiirettä, mutta sillä, että ihan niin tämä minuutiksi pausilla kautta, että miten me päästään tuosta ovesta ja niin tota, tai siis käydään niin kuin, vaikka tupakalta jotain, että joo, siis käydään, keksitään, että miten toi menee. Siis, vittu, mitä tapahtui? Hei, mä hain kaljan, niin mä keksin, että mitä meidän pitää tehdä. Ai jaa, sä näit jossain tuossa aiemmin, että mitä tuolla oli jossain. Joo, ei, kun se, aika, se, va, se okei, sulla on tullut muuten tähän pelihamoon on tullut käteen tommonen kanssa tommonen niinku soihto. Joo, siis joku bugi. Niin tota, käydään hakemaan tuota, niin mä veikkaan, että se on tuossa terminaalissa. Että siellä pitää painaa jotain nappulaa. Ai se terminaalissa pitää painaa jotain joo, nappulaa. Kyllä, katsotaan siis, tarkemmin. Veikkaa, katsotaan. Access terminal. Huhhuh. Katsotaan. Jostain täällä sen näin. Eikö siis tarkoitan, että ne tota... Tossa. Noin. Se oli muuten aika vaikeet. Kyllä tää... Oho! Go! Tuleeko sieltä jotain... Venäläisiä. Venäläiset hyökkää. Herranjumala. Tankipyöryy. Se olisi niin hienoa, jos tässä löytyisi joku Ukraina-henkinen. Mut niin siis... tiedätkö, tota... Tuolla ei ollut sit mitään tuolla nurkassa, mutta jotain pari tavaraa, tai siis niin mä luulen, että siellä ei ole muuta. Joo, joo, ei mitään tavaraa, eteenpäin niin vaan. Mennään eteenpäin, joten se saattaa saada. Ai mä saan taas jostain sitten ottaa. Okay. Otan nyt vaikka nyt 5 minuuttia tätä vielä eteenpäin, niin katsotaan mitä tässä tapahtuu. Okei, okay, mä saan jostain sitten. Kato Apollo. Onko sinä nyt elokuvan Apollo 13? Oo. Apelle. Apelle. Se on niinku nenä ja silmät toi ää. Ja sen takia se oli hauskaa. Tämä näyttää aika autiolta ottaa huomioon, että tämä on joku Chinatown tällä hetkellä. Onko tässä jotain niinku, tuommoista take-out-ruokapaikkoja noin, siis avaruusaluksella? No, milloin nyt astronautit ei tarvitse tehdä? On se nyt jumalauta, että maahanmuutto ulottuu siis jopa laita avaruusaluksella asti. Hetki, tosta me ei pääse. Me pitäisi varmaan mennä tonne ylös. Pitää kiertää tuolta. Okei. Okay. Aika eeppisen tällainen tota, vähän uhkaava musiikki tässä. On kyllä, että joo, ei paljon jää niinku tulkintaparaa. Että... Mä veikkaan, että mä kohta putoon jonnekin. Aha. Tuli vaan tässä mieleen, että kun mä en yleensä pelaa ilman subtitlejä, pelaa ollenkaan niinku ilman tekstityksiä, niin eihän mä jumalauta niinku pysy mitenkään messissä, jos siellä on tekstityksiä näissä. Kai sun on tekstitykset aina päällä. Joo, yleensä. Yleensä just sen takia, koska mä yleensä keskityn jonnekin muuhun kuin siihen niin kuin tavallaan sen dialogin kuuntelemiseen varsinaisesti. Eikä se välttämättä niin kuin, mulla ei välttämättä mun englanninkielinen ymmärtäminen ole ihan niin huippua, että mä pystyn sitä niin kuin täysin natiivisti kuuntelemaan. Sillain... Tätä sä oot tehnyt aikaisemminkin. Joo, tätä mä oon. Fistball. Yleisön pyynnöstä jälleen täällä. Noin. Ja siitä lopuksi nappulan painaminen, niin kaikki on kunnossa. Muistat nuo rutiinit? Joo, kun mä kattelin sitä. Mä muuten käynnistin nähtävästi pelihalli. No ei. Oho, sieltä aika sovi. Tuleeko sieltä joku? Urkos pelottaa. Kiinnosti kuumottava paukutus. No niin, ja sit toi valokin yllättää. Mm. Kun toi näyttää just mut siellä on just joku Virtua Fighteri siellä taustalla nyt. Että... No, tää on mikä? Ei mikä. Mennään sinne, mistä ovi avautuu. Mä viskaan sitä tuolla soihdulla, jos sieltä tulee joku. Joo. Kivat hei. Siitä meni joku, tiedät sen. Niin, niin. Mutta se yleensä kun tommonen pieni vilahduspelissä tulee, se tarkoittaa, että ei se tule vielä ihan hetkeä, että sä voit vielä rauhassa mennä. Tämä on sitä perusjännityksiä. Jumalata joku satanen kiinalainen kokki tai jotain. Kyllä me tiedetään, miten tämä jännitys rakennetaan. Että sitä ei näy vielä pitkään aikaa, että on kaikki ihan kunnossa, että tässä ei ole vielä mitään hätää, niin se menee. Paska marjasta tulee kuitenkin ihan jostain hyökkää justiinsa. Se on no, kuitenkin täällä jääkaapissa. Luukku auki. Missä? No lattialla. Noin. Kato. No just niin joo. Mm. Tällaisessa vaiheessa mennäänkin sitten ensimmäisenä jonnekin ilmastointiputkeen. Totta kai. Siellä ei välttämättä ole mitään. Miltä mä näytän joltain Bruce Willis? Ja nyt sitten kato tuota valoa vasten, kun sä meet, niin siinä saleen sitten tulee sellainen pieni vilahdusvarjo. Se on ihan perusjuttu näissä kauhupeleissä. Varsinkin kun tuossa on toi
Ei muuten, olin väärässä. Odotin. Ehkä se tulee sitten tuossa seuraavassa. Niin kuin nyt. Kato nyt. No niin, mä sanoin. Mä tiedän, miten tää homma menee. Hittu. Kyllä mä niinku herkkänä pelaajana, niin... Ja herkkänä ihmisenäkin muutenkin. Mä en vittu, mä mitään herkkä ihminen on, mutta mä oon herkkä pelaaja. Nyt joku hyökkää. Just nousuvaiheessa joku hyökkää. Siis kyllä mä voisin sanoa, että nyt mua kyllä itse asiassa muuten. No, jos mä olisin yksin, jos me oltaisiin niinku tätä tekemässä, niin nyt pikkuhiljaa alkaisi olla semmoinen fiilis, että niinku alkaisi oikeasti... Niinku... Joo, kyllä tässä niinku jo... Niin kuin väistämättä odottaa sitä, että kohtahan niin. Sen on tultava. Niin. Ja sitten tämä on just se juttu, mitä... Okei. Okay. Nyt se totesi ilmiselvän asian. Jep. Että niinku paikka näyttää olevan hajoamispiste. Se on ihan totta. Et ai, ihan kuin vittu tosissaan, että tämä niinku vaatisi pikkusen uutta niinku remonttia paikka. Tässä on nyt vähän, kettumainen tässä tilanne just, kyllä. Tämä justiinsa. Tämä on vittu joku polvenkorkunen, ei kiipeä. Ei vittu kiipeä. No, ei, se on siihen niitä nappula sitä varten. Kyllä se jostain nappulastakin... Ei, kun se pitäisi olla paina vihreä. Paina X, A, B, 6... Ei, nyt sinne... No niin, joo, just. Kiva. No niin. Mä sain vittu synttärikynttilä. Tilasit sit kaiken. Ja sit mä en näe mitään nyt tän takia. Tosi fiksuu. Niinku, toi näyttäisi just kato, siltä. Kato, ei. Niin, no, ei just, no niin. No ja sit sillä itsestäänselvyys. No, näytti just siltä, että tästä mennään. Voisko toi soittu nyt vittu loppuun jo? Eiku hei, sen voi heittää. No niin, sulla on asekki. Sulla ei ole mitään hätää. No se meni siihen sitten. Mä viskasin sen pois, koska se häikäs. Katsotaan siellä se palaa. Oli muuten kyllä harvinaisen hyödytön flare, koska siis tommosenhan pitäisi yrittää niinku pimeässä tilanteessa auttaa sua näkemään, niin toi oli täys sokaisi. Ei, ne flareit on sitä varten, että ne auttaa muita näkemään, missä sä oot. Joka on helvetin hyvä siis kauhupelissä elementtinä. Ja, siis ottaa huomioon, että se saa heitettyä pois. Oi jumalauta! Joo, ja siellähän joku juoksi. Ei tommo nyt enää, se oli ihan selkeästi ihminen eikä alien. Mutta mitä se juoksi karkuun? Sehän tässä on se kysymys. Sua. Ja vittu, kyllä, samanlainen aula taas. Kävi. No niin. Medbörjäre, kansalaista. Tämä ei oikein saattanut niinku kuulijoita. Okei, nyt mua pikkusen alkaa jännittää. Kato, kokeile mun kämmeniä. Etkä kokeile, älä nyt no, läprää. Kyllä mä olin valmis kokeile sun kämmeniä. No siis pikkuhiljaa alkaa olla vähän hikeä pinnassa. Kato, mitä täältä tekee. Katos. En mä mene tonne. Okay, no, se on siis varmaan vaan tavaroita, niin... Mä näyttääks tää sillä? Mitään. Ei oo. Mä ihan varma, että mut syödään täällä. Vittu, nyt se ovi meni kiinni tuolla. Okei, okay, no siis joo, ajatellaan nyt sitä tilannetta, että mulle tää tuntuu nyt ihan hullun pitkältä, että miten kauan tästä jännitystä ollaan rakennut. Se johtuu täysin tästä meidän tilanteesta, että me ollaan täällä niin nauhoittamassa tätä. Mutta himassahan taas niin oikeastaan aika täydellinen, miten tää on mennyt. Joo, siis ottaa huomioon, että me ollaan mitä varmaan joku puoli tuntia kohta pelattu tätä, että tässä ei ole niin juuri hirveästi mitään tapahtunut. Hmm. Tää rakentaa tarinaa, tää rakentaa sitä niin fiilistä samaa, mistä niin alienit oli. Alien-leffat on tunnettu jo, tai ainakin mulle on hyvinkin niin sama. Kaltainen. Että niinku tutustutaan tavallaan ympäristöön, tutustutaan siihen, niinku, mitä on tapahtunut, mitä on tulevat tapahtumaan tietyllä tavalla. Jokainen tietää, joka niinku Alien-leffoista niinku mitään on katsonut ja muistaa sen tunteen, kun näki jotain Alien-leffoja niinku ensimmäistä kertaa, niin sitä ties jo, että niinku kohtaan sitä vittu niinku niitä örrimönkkejä niinku tulee kaikkialta. Mm. Että se vaan kuuluu siihen elokuviin. Tämä on ihan varmasti sama asia tässä näin. No, koska kyllä sä tiedät, että sieltä se tulee. Että niin, siis tämä varmasti on joku semmoinen... Hyvin rakentanut sitä kyllä tähän mennessä. Ihan varmasti on tulossa niinku jonkinnäköinen niinku isompi niinku laittomia maahanmuuttajien aalto tähän. Että sitten ei niinku... Okei. Okay. Raulaa olevat ovet on aina jotenkin paha entisiä. Mutta se on hienoa, että ei ole vieläkään löytänyt taskulamppua tai jotain. Mutta nyt kyllä jo alkaa olla sillä, että tässä vaiheessa, koska me kuvataan, niin on vähän niin kuin vittain nauhoitetaan, niin on vittumainen tilanne, että alkaa pikkuhiljaa mennä toivo siihen, että milloin ne oikeastaan tulee, koska sitä me ollaan vähän niin kuin odotettu tässä. Ollaan. Mitä jos niin kuin oi vittu, joo, me vaan eteenpäin. Tuonne suoraan tuolla vihreätä ovessa ei olekaan, mutta siis kyllä se osalleen tuosta pääsee. No voi jumalauta. Get through the main door. Okay, no, vastoinkäymisistä. Tää on nyt tätä nimenomaan. Fuck the Marshals, fuck the system. Nimenomaan. Anarkia. Joo. Siinä mielessä.
No mutta tota, joka tapauksessa ehkä me jätetään sikseen tällä ehkä kertaa. Me jätämme tämän etenemisen ja tulevasta pelistä kertomisen Jarkolle ja Markukselle, joka siis käsittelee tämän pelin Gamerissa ensi tiistaina. Ensi tiistaina Gamerissa tätä samaa peliä. Ehkä jo nähdään jotain alieneitäkin siinä vaiheessa. Ilmeisesti tästä pelistä ei ole tulossa pelataan jaksoa, eli siinä mielessä tota, voi olla niin kuin tarkempaa analyysiä luvassa niille, jotka kenties haluaa tästä pelistä tehdä ostospäätöksiä tai jättää ostamatta. Kyllä, niin, eli tota, joudutte nyt täysin tyytymään ensivilkaisuja gameri, jotka on kyllä mun mielestä oikeastaan paras mahdollinen jo siinä mielessä, että gamer kertoo kyllä, että onko se peli ostamisen arvoinen vai ei. Niin, ja mä sitä sen kunniaksi sytytin kynttilä. No niin. Hienoa. Yksi gamerille ja yksi tälle katastrofille ja fiaskolle, mikä just äsken koitte meidän kanssamme. No niin, ja siinä lentää. Uii! Sinne se meni. Voi vittu, ensi kertaa. Hei hei! Moi moi.